Radalle 52 Anna-Liina Tolppa ja Belgian paimenkoira Malinoi, oi kukas Sena. Ja sieltä he vielä hieman tuota omaa lähtöasentoa hiovat ja päästään kohta liikkeelle. Puolen vaihtoon edestä. 360 astetta oikeaan yhdessä koiran kanssa. Niin kuin huomaa, noissa käännöksissä ohjaaja on paikallaan, pyörii. Ja tässäkin kun katsotaan, niin tiivis käännös ja tuossa täyskäännöksessä istumiset ennen tehtävää ja tehtävän jälkeen. Eli noissa kylttitehtävissä on aina ne eri osiot, mitä siihen tehtävään sisältyy. Siellä on stop-merkkejä istumisen merkiksi ja sieltä lähtiinkin sitten juosten pujottelua kohti pujottelemaan. Edestakaisin käydään siellä kiertämässä tuo 4. merkki ja lähdetään sitten tuonne takaisin ja sieltä sitten normaali vauhtiperuutus ja kohti putkea. Ja putkesta oikealle seuruu vaihtuu vasemman puolen seuruuseen putken jälkeen. Ja sieltä mennään houkutuksen 8. Siellä oli pieni seuraamisessa tuommoinen rikkoontuminen, kun koira jotakin bongasi tuolta ehkä yleisön puolelta. Ja nyt ollaan askeltehtävässä. 2 askelta taaksepäin, 3 askelta taaksepäin ja sieltä ohjaajan takaa sivulle seuruu asentoon. Tässä jälleen yksi näistä täyskäännöstehtävistä ja sitten 270 astetta käännös oikeaan, viimeinen pyörähdystehtävä ja maali.